mutta vielä kerran. Otetaan silleen, ettei ole vitsejä. Ei näin. Niin, eli katsotaan kumpi on oikeanpuoleinen naru ja kumpi on vasen. Oikeanpuoleisesta narusta säleet pitää sukeltaa tonne. Käännetään nuppi vasemmalle, viedään tuolla urassa, pidetään vähän nupista kiinni ja viedään uraa. Ja sitten otetaan toisesta nupista kiinni, vedetään sitä kireelle, viedään tuonne uraa ja tuodaan tuohon. Ja nuppia piti kääntää vähän semmoiselle Niin. vastapuolelle. No. Sitten kun me todetaan, että se kääntyy niin kuin pitää, sitten painetaan tää nuppi päälle. Ja narut poikki. Ja sitten naruihin tehdään sitten tänne, tehdään nää nyt jo loppuun. Tänne taakse tehdään 2 solmua, jotta se ei sieltä enää purkaan. Ja sitten poikki. Ja nyt ne vois kyllä katkaista.